Moi, mä oon Aku. Tervetuloa katsomaan mun setupi. Kun viikonloppu alkaa, on ainoastaan aikaa nollata pää ja jättää huolet ja murheetta. Käydään ensiksi yksityiskohtaisesti, mitä tässä koneessa on. Kakkosnäyttö, ykkösnäyttö, itse kone, mikseripöytä, tää on laulumikki, striimimikki, Counter-Strike-mikki, kuulokkeet, näppäimistö, hiiri ja tietenkin hiirimatto. Ai, unohdinko sanoa? Taikasieni. Mä kerron tän heti ensimmäisenä, miksi mulla on tämmönen taikasieni. Näin kun kesällä pelataan tässä, hiirimattoon tulee aika paljon hikeä. Tällä on sitten hyvä puhdistella sitä. Ja sitten hiiri luistaa todella hienosti. Pitäisikö meidän sitten lähteä siitä hiirestä liikenteeseen? Se on LGn Superlight Pro. Se ensimmäinen laittiversio. Erittäin miellyttävä. Siitä lähtien kun sain sen tai hommasin sen, niin olen tykännyt. Hiirimattona toimii HyperX. Onko täällä joku 80 senttiä, 40 senttiä? Johtunee kohtuullisen hitaasta senssistä. Tämä loppuu kesken välillä tämä hiirimatto, että ei ole niin kuin näön vuoksi. Sitten meillä on täällä LGn näppäimistö. Tämä on varmaan joku hyvä. Mä voin sen tosta katsoa samalla tästä. LGn G213. Tää on ihan kiva, kun tässä on tämmöiset ledit ja muut vastaavat. Ei varmaan ominaisuuksilta ole kauhean hyvät. Ostin sen, kun se oli suht edullinen ja siinä oli toi ledihomma. Sitten voitaisiin mennä vaikka tonne äänikortin puolelle. Vai mennään äänikortin puolelle myöhemmin. Mennään ensiksi mikseripöytän puolelle. Sehän on niin kuin Temixi TM184X. Tää on niin kuin, oisko semmonen 25 vuotta vanha. Tomanin tavallaan ilmeisesti jotenkin niiden tuottama mikseripöytä, joka oli silloin halpa verrattuna siihen, että se oli oikeasti aika hyvä. Mun TikTokeissa, karaoke-liveissä aina päällä. Sen kautta tulee kaikki karaoke-livet. Ja siihen liittyen tietysti kaiuttimet molempiin suuntiin. 15-tuumaiset kaiuttimet, jos on, oliko ne 4-tuumaiset vai 6-tuumaiset diskantit sitten siellä mukana. No, ne nyt ei liity vielä kauheasti tähän tietokoneeseen. Sitten on siihen liittyen taas mikki, millä lauletaan karaoket. Siinä on pikkusen saanut kolvoa, joskus kännissä lauleltu ja ehkä tipahtanut maahan. Ja no, siinä on ruostettakin alkanut kertyyn. Onneksi saadaan puhdistua, kun laulaa, niin kuolla vähän sitä huuhtoosta. Pahinta ruostetta siitä pois. Sitten on tää yleismikki. Se on SE 2200A. Ihan, en tiedä onko nykyään enää edes tommoista valmistajaa, kai se on. Silloin oli hyvä semmonen halpa mikki studiokäyttöön ja muualle. Tässä on myös samaa vääristymää. Ei näy kameralle. Pikkusen vinoa. Saattanut joskus vähän ottaa osumaa. Niin kuin on käyttäjänsäkin. Seuraavaksi mennään sitten siihen äänikorttiin. Eli Eleven Rackiin. Tuohan on helvetin hyvä äänikortti. Mutta veikkaan, että vielä tänä päivänä se voittaa nämä 100-200, no en tiedä 200 euron kortteja, mutta kyllä se 100 euron kortin voittaa. Siinä on oikeasti hyvä äänenlaatu. Se on sama, mitkä kuulokkeet sinne laittaa, niin sieltä tulee aivan perfect ääni. Ja siihen liittyen sitten
sitten, koska Windows 11 tuhosi jotain kyseisestä äänikortista, tai sen, en tiedä onko ajureissa tai jossain vikaa, koska tuo alkaa olla vanha, ei ole tullut uusia ajureita kai tässä pitkään aikaan, niin on semmoinen ongelma, että kaikki muut pelit, laitteet, ohjelmat, kaikki toimii. Mutta Counter-Strike, CS2, ei. Mä teen siitä robottiäänen, jotenka olen ottanut nappikuulokkeet siihen, että mä saan puhuttua siellä pelin sisällä. Discordissahan mä tietysti puhun tämän kautta, koska se kuuluu sinne ihan normaalisti. Seuraavaksi otetaan kakkosnäyttö, joka on kakkosnäyttö. Tässä saattaa olla pikkusen aavistus semmoista vanhaa teknologiaa. Tämä voi olla jopa se 15 vuotta vanha. Niillä, joilla muisti riittää, niin varmaan tietää, että miltä vuosi tuhannelta tuo on, mutta Samsungia kuitenkin varmaan ensimmäisiä liitteitä näytteen. Sitten tässä päänäyttönähän on Asusen VG248QE. 144 Hz. Se on vaan se ongelma, että tuonne on alkanut tulemaan tommosia raitoja, että välillä näkyvyys ei ole ihan se perfekto. Hyvinhän sillä on taattu monta ässää. Sitten täällä on itse kone. Tämä kotelohan on niin kuin, olisiko 20 vuotta vanha. Jos se valehtelee, niin ainakin 15 vuotta vanha. Mulla on viimeiset koneet ollut Mini ATX:iä, ja nyt kun mä ostin tuonne uudet emolevyn ja prossan, niin emolevyn takia mä tarvin isomman kotelon tietenkin, koska se oli normaali kokoinen emolevy. Niin jouduin kaivamaan kaapista sitten tämän helvetin komeen ja hienon kotelon. Sisältähän löytyy sitten, lähdetään siitä emolevystä. Asus Prime P660 plus D4 LGA 1700 ATX emolevy. Sitten prossana Intel Core i5 12 600 KF. Taisi olla halpasarjasta parasta laatua, mitä löytyy. Sehän oli ostettava. Näytönohjaimenahan siellä on sitten toi Nvidian GeForce GTX 1650 Super. Aika kovaa rautaa, juuri jaksaa, mutta se on CS2 juuri se mun mielestä, mikä riittää. Mieluummin ottaisin vähän tehokkaamman. Sitten kun laittaa vielä live-striimi päälle, TikTokissa pystyy vielä striimaan, mutta sitten kun mennään Twitchin puolelle, et sä pysty pelaamaan, tai pystyt pelaamaan, mutta et silleen niin kuin tosissaan. Toki mä en tiedä, voi olla noista muistakin komponenteista kiinni se, että se lakailee ja muuta, mutta mä luulen, että siinä alkaa näytönohjaankin ole aika niin kuin kovilla. Netti on tietysti kovilla, kun se netti tulee mun puhelimesta. Muisteja on 24 gigatavua, nopeutena 2666 Hz. Siinä se ilmeisesti alkaisi niin kuin päällisin puoli oleen. Spesiaalina tietysti pelituoli. Se on se, mistä kaikki lähtee. Miksi mulla on tämmönen pelituoli? Johtuu siitä, että mä oon vitun vanha. Jos mulla olisi semmonen pehmeä, mukava pelituoli, niin mä varmaan nukahtaisin kesken pelin siihen. Toisekseen, mulla on näin helvetin pitkä hiirimatto. Sitten kun siinä on semmoiset toimistotuolityylinen, että pyöritään tälleen näin ees taas, niin ei se hiiri pysy siellä kohdillaan. Jotenka tää on jämpti. Oot siinä tietyssä asennossa ja sit pelaat. Ei se kummempaa vaadi. Mut joo. Eiköhän se ollut tässä. Kiitos, että katsoit. Tuskin tähän asti katsoit, mutta nähdään ensi videossa, jota tuskin tämän jälkeen on tuossa. Mutta TikTokissa tulee vielä videoita.